Kyllä se varmaan tosiaan sitä lapsuudesta on alkanut jo, että tämmöinen kiinnostus maailmankaikkeutta kohtaan ja se, että mistä me ollaan tultu ja missä me ollaan. Että sieltä ja sitten varmaan tosiaan Star Trek televisiosarja on varmaan semmoinen yksi. Ja sitten 80-luvulla oli tämmöisiä purukumikortteja, missä oli kuvia kuututkimuksesta ja muusta. Minusta ne oli varmaan semmoisia myös tärkeitä, mistä on kipinä herännyt. Ja sitten varmaan kun ensimmäistä kertaa on kuuta katsonut kiikareilla, niin varmaan se on ollut semmoinen tärkeä. Kohokohtia varmaan nimenomaan se, kun on tullut tänne Alavudelle ja alkanut harrastamaan sitten hieman enemmän nimenomaan kaukoputken kanssa tähtijuttuja ja huomannut siinä vaiheessa, että täältä löytyy tähtitorni tältä kunnasta, niin siinä kohtaa on varmaan sitten lähtenyt harrastus nousuun. Sitten hyvin pian sen jälkeen alkanut sitten puheenjohtajaksi yhdistykselle ja on ollut tämä Kyknys harrastustapahtuma täällä Alavudella ja hankittu uusi kaukoputki ja muuta. Se niin kuin vuoden parin sisällä tapahtui tosi paljon, mutta nyt sitten niin, uran kohokohdat varmaan oli siellä melkein 10 vuoden takana, ettei nyt ollut tämmöistä tasaisempaa rutiinitekemistä on homma pitempään. Tähtiharrastus on varmaan semmoinen aika lailla rajaton harrastus, että pystyy harrastamaan hyvin monella tavalla. Voi olla kiinnostunut valokuvauksesta, ihan tällainen taiteellisesta näkökulmasta tai sitten tieteenteon kannalta. Tai sitten voi harrastaa ihan vaan paljain silmin tähtitaivaan katselua, revontulia, niin päin pois. Tai sitten voi mennä tämmöiseen teknisempään suuntaan, tosiaan harrastaa kaukoputkia ja avaruusteknologiaa, olla kiinnostunut tosiaan raketeista ja harrastaa voi ihan rakettien tekemistä. Suomestakin löytyy sitä harrastuspuolta. Alavudella on ihan hyvät mahdollisuudet, että täällä on ei ihan joka paikka ole täynnä valoa, löytyy pimeitä paikkoja vielä. Tietysti meillä on oma tähtiturni löytyy täältä, niin se auttaa hyvin paljon. Ei tarvitse ihan heti ostaa isoa kaukoputkea itselle, voi tulla ensin tutkimaan tänne, että miten sitä voisi käyttää. Ja halvalla tosiaan pääsee täällä alkuun, että hankkii tosiaan kiikarit ja suuntaan ne taivaalle, niin siinä näkee jo paljon.